siinä ruskaa tuo kuuden vuoden päällä. Euroopan mestaruuskisojen harjoittelua. Nyt on 5 astetta pakkasta, niin en uskaltanut ottaa tuota primiousta, niin harjoitellaan tuota vetopituuden säätöä nyt niin tällä modernilla pyssyllä, mikä on mun kanssa. Ammutaan 20 jaardia 5 nuolta noihin isompiin flittitauluihin. Noin on 35 senttisiä, oikeasti pitäisi olla 40 senttiä hauka sieltä, mutta noin riittävän lähellä kumminkin. No niin, siinä. Kaikki on taulussa, kuitenkin se on ihan hyvä merkki jo. Eli tuossa eka 5 nuolen sarja oli 5, 4. Eli pisteet lasketaan, että toi on 1 ja sitten tuossa on 2, toi toinen musta, 3, 4 ja sitten keskulla on 5. Eli 5, 4, 3 ja 1. Eli se olisi mitä siitä tulisi 9, 10, 17 pistettä. Tässä toisessa oli aika hyvä kasa, noin 4 nuolta oli, mutta sitten yksi vähän lipsahti tuonne. Niin tuossa on 4, 3, 3, 2. Eli 9, 11, 15. Tämmöisiä kun saisi siellä EM-kisoissa, olisi ihan tyytyvä.